Muuten niin kuin varmaan muiltakin esiintyjiltä pyydettiin otsikkoa ja annettiin vapaus puhua mistä halusin. Kuitenkin kun symposion teema liittyy ihmiseen, ihmisen biologiaan, ihmisenä olemiseen, niin se aika paljon rajasi mun mahdollisia esityksen aiheita. Mä päädyin sitten tuolla seinällä näkyvään otsikkoon "Ihmisessä on 2 miljoonaa geeniä", ei kai ihmisellä, vaan ihmisessä on 2 miljoonaa geeniä. No, ne, jotka tuntee minut, niin voi kyllä hämmästellä tätä otsikkoa ja mitä ihmettä mä tuun puhumaan ja miksi. Ja, no, hyvästä syystä voi näin ihmetelläkin. Tässä esityksessä on 2 osaa. Osassa 2, joka on tämmöinen tapaus, tutkimuksen tapainen juttu, niin käy paremmin selville, minkä takia mä oon halunnut tästä teemasta puhua. Mutta myöskin mä ajattelin, että tämän tapahtuman aikana on, kun puhutaan ihmisen biologiasta, on aika hyvä muistaa, että meissä ihmisissä, itse kussakin, niin on muitakin olioita kuin vain nyt tämä Homo sapiens-olio. Niin kuin nyt hyvin tiedetään tänään erittäinkin hyvin sitä syystä, että modernien sekvensointitekniikoiden kehityttyä, niin me tosiaan voidaan selvittää paljon täsmällisemmin kuin aikaisemmin, mitä meissä oikeastaan on. Niin me tiedetään, että meissä elää valtava mikrobien yhteisö. Meidän suolistossa, hengitysteissä, iholla, joka paikassa, jopa silmän munassa on oma mikrobiyhteisönsä, pieni mikrobiyhteisönsä. Näitä lajeja on todella paljon. Jostain mä oon kopioinut, että bakteerilajeja meidän suolistossa olisi 500-1000 lajia. No, tämä on hyvin epävarma tieto johtuen jo siitäkin syystä, että nykyisillä menetelmillä on itse asiassa aika vaikea erotella eri lajeja toisistaan. Yleensä päästään erottamaan suvut toisistaan, mutta paljon niitä joka tapauksessa on. Meissä on 10^14 bakteerisolua. No, tämä 10^14 ei sano useimmille meistä paljon mitään, poikkeuksena Karl Enquist tietysti. Mutta joka tapauksessa on paljon soluja ja se on enemmän soluja kuin meidän omien kudosten soluja. Toki nämä bakteerisolut on hyvin pieniä verrattuna meidän omiin soluihin, mutta niitä on siis paljon. Usein on estetty, että meidän suolistossa on 1,5 kiloa bakteereita ja muita mikrobeja. Tämäkin tuntuu olevan vähän tämmöinen epävarma arvio. Ehkä niitä on vain 200 grammaa. Ehkä niitä on vaikea punnita täsmälleen. Mutta joka tapauksessa niin huomattava massa, ja sanotaan nyt noin luokkaa prosentti meidän biomassasta, joka on meitä, vaan on näitä meidän seuralaisia. Ja tosiaan on arvioitu sitten tutkimuksella, missä on sekvensoitu koko tätä mikrobiomia, kaikkien mikrobien joukkoa, että meissä on tosiaan noin 2 miljoonaa geeniä, mikä on siis noin 100 kertaa enemmän kuin kai kaikilla on geeniä. Eli tosi paljon. Ja niitä on siis tosiaan joka paikassa. Tietenkin se mikrobilaisto koostumus, se vähän sitten vaihtelee paikasta toiseen, niin kuin voisi kuvitella niin kuin missä tahansa eliöyhteisössä, joka esiintyy tämmöisessä heterogeenisessa elinympäristössä, niin totta kai sen elinpaikan tietyt ominaisuudet vaikuttaa siihen laistoon, mikä siellä on. No, on selvitetty sitä, minkälaisia bakteereita meillä on ja minkälaisia bakteereita on meidän lähisukulaisilla, ja on saatu selville, että itse asiassa niin tämä meidän mikrobilaisto, niin se osin heijastaa että meidän sukulaisuuksia näihin lähilajeihin. Tietyt bakteeriheimot ja suvut, ne on ikään kuin rikastuneet meidän sukulinjassa suhteessa näihin muihin, ja toiset taas on vähentyneet. Ja jos me verrataan tätä aikaa, mikä on kulunut siitä, kun meidän sukulinja on erkaantunut esimerkiksi gorillan sukulinjasta, ja verrataan sitä sitten meidän mikrobilaistojen samankaltaisuuteen, tai tuossa niin kuin pystyaksilla on erilaisuusasteeseen, niin me nähdään, että siellä on ihan selkeän tuntuinen riippuvuus. Kun verrataan amerikkalaisia gorilloihin, niin nähdään, että heidän mikrobilaistonsa eroavat merkittävästi toisistaan. No, sama tulos varmaan koskisi myös suomalaisia gorilloja. Ja sitten kun on kulunut vähemmän aikaa yhteisestä viimeisestä kantamuodosta, niin nämä laistot on samanlaisempia. Huomatkaa kuitenkin, että kun me katsotaan
lain sisäistä vaihtelua, siis otetaan yksilöitä eri populaatioista, miksei myöskin saman populaation yksilöitä, niin siellä edelleenkin on huomattavasti eroja tässä mikrobilaistokoostumuksessa. Eli ei meillä kaikilla ole suinkaan samanlaista joukkoa seuralaisia mukanamme. No jos me katsotaan sitten tätä lajirunsautta, tässä on esitetty bakteerisukujen lukumäärä per yksilö ulosten näytteissä, joka jollain tavalla kuvastaa suolistobakteerien runsautta. Tässä on verrattu ihmisapinoita ja 3 ihmispopulaatioa. Me nähdään, että näillä ihmisapinapopulaatioilla, niiden yksilöillä, on huomattavasti monimuotoisempi mikrobiota suolistossaan kuin ihmisillä, ja myöskin näiden ihmispopulaatioiden välillä on huomattavia eroja. Kaikkein vähiten monimuotoinen bakteeriyhteisö tämän aineiston perusteella oli USA:n ihmispopulaatio, siis populaatiolla, joka tulee kehittyneestä maasta. Näitä tutkimuksia julkaistaan nyt ihan jatkuvalla syötellä. Pari viikkoa sitten julkaistiin tutkimus Yanomami-intiaanien suolisto- ja iho mikrobiotasta. Nämä Yanomamit kuulemma on sellaisia, että siellä on pieniä heimoja, jotka eivät koskaan olleet yhteydessä, siinä on Etelä-Amerikassa, koskaan olleet yhteydessä muihin ihmisyhteisöihin, ja siinä mielessä tosi kiintoisa erityistapaus. No tässä on katsottu taas tätä diversiteettiä. Paneelissa tässä oikealla on ihan näiden bakteerisukujen tai lajien perusteella laskettu diversiteetti. Ja me nähdään siinä, että, ja se on tässä esitetty suhteessa näytekokoon, tietysti mitä suurempi näyte, niin sitä enemmän erilaisia bakteereita sieltä löytyy, se pitää ottaa huomioon, mutta me nähdään, että joka tapauksessa niin näillä Yanomameilla on noin 2 kertaa monimuotoisempi mikrobiota kuin USA:n verrokkipopulaatiolla. Ja sitten nämä 2 muuta populaatioa on samoja, mitä tuossa aikaisemmalla dialla oli, ne asettuu tuonne väliin. Ja jos me katsotaan tätä toiminnallista diversiteettiä, joka siis selviää sillä tavalla, että me sekvensoidaan periaatteessa kaikki geenit, mitä näytteistä löytyy, niin me nähdään, että tulos on samanlainen. Yanomameilla on enemmän geenejä, jos näin halutaan yksinkertaistaa, enemmän tätä toiminnallista monimuotoisuutta kuin muilla populaatioilla, ja vähiten sitä on taas tällä USA:n populaatiolla. No, mä itse olen tätä yrittänyt jotenkin hahmottaa ja mieltää sillä tavalla, että Yanomamit ja muut ihmispopulaatiot, jotka elää lähellä luontoa, he tietysti elää ihan luonnon keskelläkin, niin siellä tietysti voisi kuvitella, että tämä luonnosta, ympäristöstä siirtyvä, sieltä saatu mikrobijoukkolaisto, niin sillä on huomattava vaikutus kussakin ihmisyksilössä elävään laistoon. Tietysti pääosa tästä transmissiosta tapahtuu tämän populaation yksilöiden välillä, vanhempien lasten ja muiden välillä, mutta koska nämä ihmiset nyt elää ihan luonnon keskellä ja liikkuu paljon luonnossa, käsittelee luontoa, hengittää sitä ilmaa, mikä sillä sademetsässä on, niin ei nyt ole kaukaa haettu ajatus, että ympäristömikrobiot ikään kuin kolonisoi jatkuvasti. Siellä on kaiken aikaa tämmöinen kolonisaatiopaine, joka suuntautuu näihin ihmisiin, ja oletettavasti osa näistä kolonisteista niin onnistuu sitten perustamaan ainakin väliaikaisesti populaation tähän tiettyyn ihmisyksilöön. Ja jopa sitten aikojen kulussa saattaa siirtyä osaksi ihmisten tämmöistä niin kuin ydinmikrobiotaa. Samoin kontakti eläinten kanssa epäilemättä on tärkeitä. Mehän on totuttu ajattelemaan eläimiä ihmiselle haitallisten patogeenisten mikrobien lähteinä, mutta totta kai nämä eläimet voi myös olla lähteitä meille hyödyllisille mikrobeille, ja tätä myötä niin tosiaan kontakti eläinten kanssa voi olla hyvin tärkeitä, kun ajatellaan sitä, millä tavalla meissä ihmisissä asustava
mikrobiyhteisö loppujen lopuksi koostuu. No, ero tähän nykypäivään, siihen missä mekin nyt ollaan, niin on tietysti suuri. Me eletään rakennetussa ympäristössä, pääosa ajasta ollaan seinien sisällä ja siitäkin iso osa istutaan, niin kuin te istutte nytten. Sinänsä niin kuin epäterveellinen olomuoto. Kontakti ympäristön kanssa, luonnollisemman ympäristön kanssa on vähäinen. Me syödään prosessoitua ruokaa ja juodaan vettä, joka on siinä mielessä kuollutta, että siinä tuskin on mikrobeja lainkaan, toisin kuin nämä jamomaamit, jotka tietysti ei syö prosessoitua ruokaa ja juo elävää vettä. Meidän kontaktit, useimpien meistä kontaktit eläinten kanssa on hyvin rajallisia. Sen sijaan tietysti sitten on paljon kontakteja tämän rakennetun ympäristön pintojen kanssa. Esimerkiksi nyt, kun mä kosketan ja vähän hinkkaan tätä pöytää, niin mä sain noin muutama sata uutta mikrobia iholleni. On myös osoitettu itse asiassa, että rakennetun ympäristön pinnoilla ja meillä ihmisillä on tämmöinen niin kuin kaksisuuntainen vuorovaikutus. On todettu, että kun on verrattu asuntoja, joissa elää tietty perhe, niin tämän asunnon pintojen bakteerilaistolla on suurempi samankaltaisuus sen perheen jäsenten kehon bakteerilaiston kanssa kuin jonkun toisen perheen kehon jäsenten bakteerilaiston kanssa, mikä tietysti sinänsä ei ole ehkä hämmästyttävää, mutta kuitenkin osoittaa sen vuorovaikutuksen, mikä meillä ja meidän mikrobeilla on tosiaan meidän kehon ja ympäristön välillä. No, mitä me nyt saadaan tämä oman kehomme bakteerilaisto? Sikiöllä ei tiettävästi juurikaan ole mikrobeja kohdussa, ajatellaan nyt ihmistä. Tosin tästäkin nyt on tullut viime aikoina vähän poikkeavia tuloksia ja tämä tulos ehkä saattaa muuttua, mutta joka tapauksessa, niin jos siellä nyt on jonkinlainen mikrobilaisto, niin se on hyvin vähäinen. Sen sijaan välittömästi syntymähetkellä syntyvän lapsen kehon kolonisoi jo valtava määrä mikrobeja. Niin jos synnytys tapahtuu niin kuin alatien kautta normaalisti, niin silloin tapahtuu se, mikä on tapahtunut miljoonia vuosia, ja tämä syntyvä lapsi saa äidiltään tämmöisen peruspaketin sellaista mikrobilaistoa, joka arvatenkin voidaan ajatella on hyödyllinen tälle kehittyvälle yksilölle. Ja ei nyt arvatenkin, vaan on tosiaan osoitettu, että jopa niin kuin näissä synnytysteissä tapahtuu muutoksia mikrobilaista koostumuksessa ennen syntymää. Sinne rikastuu sellaista mikrobilaistoa, bakteerilaistoa, joka on tälle lapselle hyödyllistä. Sen sijaan, jos synnytys tapahtuu keisarinleikkauksella, niin kuin nyt tapahtuu yhä useammin kehittyneissä maissa, USA:ssa kuulemma, niin 40% lapsista syntyy jo keisarinleikkauksella, niin tilanne on ihan toinen. Silloin sitä bakteerilaistoa ei tule sieltä, mistä pitäisi, vaan sitä tulee sitä ympäröivästä huoneesta, mihin lapsi syntyi. Ja ei nyt ole yllättävää, että se laisto on erilaista. No, tässä on yksi tutkimus, jossa on asiaa katsottu toisaalta äitien bakteerilaiston monimuotoisuutta tuossa oikeassa laidassa. Toisaalta niillä, jotka synnytti alatien kautta ja niillä, jotka sitten synnytti keisarileikkauksella, nähdään, että siinä ei ole mitään eroa. Mutta jos katsotaan sitten eri-ikäisiä vauvoja yhdestä viikosta yhteen kuukauteen, kolmeen kuukauteen ja niin poispäin, niin me nähdään, että alatien synnytyksen kautta syntyneen lapsilla BD tuossa kuvassa on selvästi monimuotoisempi bakteerilaisto kuin keisarileikkauksella syntyneen lapsilla. No, tässä taas on valtavasti vaihtuvaa, niin kuin näissä tuloksissa yleensä on, ja jos katsotte noita tähtiä tuolla kuvan ylälaidassa, niin erot ei joka hetkellä ole edes tilastollisesti merkitseviä, mutta kyllähän tuosta nyt saa semmoisen vaikutelman, että etenkin siinä alkuvaiheessa ensimmäisten viikkojen ja kuukausien aikana, niin tämä ero on todella huomattava. On myös osoitettu, että tällä erolla on vaikutuksia kehittyvän lapsen terveyteen ja hyvinvointiin. Meillä on paljon ymmärrystä siitä, että meidän mikrobiota on monella tavalla vuorovaikutuksessa meidän kehon toimintojen kautta, mukaan lukien meidän immuunijärjestelmän toiminta. Ja on ollut jo pidempään tiedossa, että lasten todennäköisyys saada astma
5, 6, 7 vuoden iässä on suurempi niillä, jotka syntyi keisarileikkauksella, kuin niillä, jotka syntyi alatien kautta. Tämän meta-analyysin perusteella niin tässä on 20% suurempi todennäköisyys saada astma, jos lapsi syntyi keisarileikkauksen avulla. Huomattava ero. Mielenkiintoinen tieto sitten tästä vähän kun mennään eteenpäin on se, että äidin maidossa itse asiassa on sellaisia oligosakkariideja, joita kehittyvä lapsi ei itse asiassa kykene itse käyttämään ravinnokseen. Mutta sen sijaan suolistossa elävät bakteerit kykenevät käyttämään. Ja tästä nyt nousee sellainen mielenkiintoinen ajatus, että itse asiassa äiti ei itse asiassa ruoki pelkästään sitä omaa lastaan, vaan ruokkii myöskin niitä bakteereja, jotka on sen lapsen suolistossa. Ja tässä on mielenkiintoinen tulos siitä, että tämmöisen tietyn geenin suhteen ihmispopulaatio on polymorfinen, ja tämä polymorfio vaikuttaa siihen koostumukseen näitä oligosakkariidisokereita, jotka äidinmaidossa esiintyy. Ja tässä nähdään, että tämmöiset bifidobakteerit, jotka on yleisiä lasten suolistossa ja hyödyllisiä bakteereita, niin niiden suhteellinen osuus niin se on hyvin erilainen riippuen siitä geenimuotosta, joka äidillä on, joka vaikuttaa sitten siihen oligosakkariidien koostumukseen, mikä äidin maidossa on. No tosiaan tältä sektorilta tulee nyt jatkuvasti siis päivittäin varmasti ilmestyy kymmeniä tutkimuksia, jotka osoittaa yhä vakuuttavammin ja vakuuttavammin, miten tiivistä tämä, voisi sanoa, vuoropuhelu meidän mikrobilaiston ja meidän oman kehon solujen ja toimintojen välillä on. Tässä on yksi tutkimus, jonka ihan satunnaisesti poimin, jossa osoitettiin, että tämmöisen signaaliketjun tiettyjen geenien vaikutuksesta niin tietyt mikrobisuvut tai lajit, ne on erityisen runsaita. Tällä samalla geenillä on myöskin vaikutus syöpäkasvainten kehitykseen. Ja se, mikä tästä ei näy, jota yritin tuosta jutusta lukea, mutta se nyt oli ekologilla aika vaikea selkoista, mutta joka tapauksessa kävi ilmi, että tässä on niin kuin tämmöinen kaksisuuntainen vaikutus. Tämä geeni vaikuttaa tai geenit vaikuttaa näiden bakteerien runsauteen, mitkä puolestaan vaikuttaa sitten solujen pintarakenteeseen jollain tavalla, mikä vaikuttaa sitten taas näiden kudosten ja kasvainten kehitykseen. On siis niin kuin molempiin suuntiin vaikutusta, ja tästä nyt melkein väistämättä tulee mieleen sellainen ajatus, että meidän evoluution aikana niin me on ikään kuin ulkoistettu monia meidän kehon toimintoja ja meillä niin kuin tärkeitä toimintoja tälle meidän mikrobiota kumppanille. Eli ilman tätä mikrobiota kumppania me ei tultaisi niin hyvin toimeen kuin me tullaan niiden kanssa. Tämä tietysti ei sinänsä ole mikään yllättävä ajatus. Ajatellen sitä, että maapallolla on ollut mikrobeja yli 3 miljardia vuotta. Meitä ihmisiä nyt ei ollut kovin pitkään olemassa, eikä tietysti meidän kantamuotoja kanssa ollenkaan semmoisessa aikamittakaavassa. On aika luonteva ajatella, että nämä mikrobit, joita esiintyy kaikkialla maapallolla kallioperästä yläilmakehään hyvinkin hankalissa olosuhteissa, niin totta kai ne on myöskin kolonisoineet sitten nämä niin sanotut korkeammat eliöt, kuten me. Ja samalla tavalla, kun on sitten erilaista tämmöistä symbiontista vuorovaikutusta ollut muissa tapauksissa, niin tämä mikrobiota niin on varmaan niin kuin evoluution myötä niin tullut tällaiseen asemaan. Eli tämä meidän kommensaali mikrobioiden laista, niin se on meille tärkeä ja se mielestäni on ilman muuta osa ihmisen biologiaa, semmoista kiintoisaa biologiaa, mikä meillä ihmisillä on. Mä epäilen vahvasti, että jos joku pitäisi tämmöisen vastaavan esityksen, sanotaan 5 vuoden kuluttua, niin meillä olisi huomattavasti enemmän tietoa todella yllättävistä asioista
toiminnoista, joihin tämä mikrobiote vaikuttaa. Meillä on nyt jo arvauksia siitä, että aivojen kehitykseen vaikuttaa mikrobiote, mikä meillä on suolistossa. Meillä on tuloksia siitä, että eläinten, hiirien, varmasti meidänkin kognitiivisiin toimintoihin mikrobiolla on vaikutusta. Ja musta ei ole mitenkään niin kuin paha arvaus se, että nämä vaikutukset on ehkä huomattavastikin vielä pidemmälle meneviä kuin mitä me tällä hetkellä voidaan arvata. No niin, mä tuun sitten osaan kaksi, joka siis osaltaan selittää siitä, että minkä takia mä oon teille tästä aiheesta puhunut, miksi mä oon sitä kiinnostunut, ja tämä on samalla tämmöinen tapaus, tutkimus. Mulla itsellä ei ole osaamista nyt pohtia niin näiden tulosten tämmöisiä filosofisia, syvällisiä merkityksiä. Mä itse menen niin luonnontieteiden helpommin tämmöisiin tapaustutkimuksiin, joilla pyritään tästä olemassa olevasta reaalimaailmasta niin saamaan tietoa. No, tämä tapaustutkimus ja siitä poikinut yhteistyö Tari Haahtelan ja hänen tutkimusryhmänsä kanssa. Tari Haahtela on allergialääkäri, niin se alkoi 4 vuotta sitten, kun me puhuttiin molemmat tieteen päivillä. Mä puhuin luonnon monimuotoisuuden hupenemisesta ja Tari puhui allergioiden, astman ja muiden tulehdusperäisten sairauksien nopeasta yleistymisestä meillä Suomessa ja yleensä kehittyneissä maissa, jotenkin kaupunkiympäristössä. Ja Tari sitten esitti, että eikö näitä kahta megatrendiä, jotka pitäisi jotenkin suhteuttaa toinen toisiinsa, eikö voi olla niin, että näillä kahdella trendillä on jotain tekemistä keskenään. Ja me muotoiltiin sitten yhdessä Leena von Herzelin kanssa tämmöinen ajatus, mitä me kutsutaan biodiversiteettihypoteesiksi, joka niin pähkinänkuoressa niin ensin lähtee siitä olemassa olevasta vahvasta tiedosta, että tosiaan tämä mikrobiota, niin sillä on monenlaisia vaikutuksia meidän terveyteen ja hyvinvointiin, mukaan lukien meidän immunologisen järjestelmän toiminta, sen toleranssi. Se on niin kuin hyvin tiedossa, mutta se, mikä nyt ei ole niin hyvin tiedossa, on se, että mikä tosiaan niin kuin on tämän ympäristön mikrobiotan vaikutus meidän oman kehon mikrobiotan koostumukseen. Mä tuossa annoin jotain tuloksia, jotka niin kuin liittyy tähän, mutta tarkemmin niin täsmälleen, mikä tämä vaikutus ja merkitys on. Eli onko nyt niin, että tosiaankin riippuen siitä ympäristöstä, missä me lapsena, nuorena, aikuisenakin eletään, niin sillä on sitten niin kuin merkittävä vaikutus meidän oman kehon kommensaali mikrobiotan koostumukseen, jolla sitten taas olisi niin kuin vaikutusta esimerkiksi meidän immunologijärjestelmän toimintaan. Ja tosiaan palaan näihin hahmotelmiin siitä, että jos meillä on ihmispopulaatio, mikä elää luonnon keskellä, niin totta kai se ympäristö on nyt aivan toisenlainen myöskin sen mikrobiotan, ympäristön mikrobiotan kannalta, kuin sitten populaatiolla, joka elää rakennetussa ympäristössä. No, tämä biodiversiteettihypoteesi, niin se on toki sukua niin kuin aiemmille ajatuksille. Moni teistä on kuullut varmaan pääosan kuullut tämmöistä hygieniahypoteesista. Graham Rook on esittänyt tämmöisen vanhat ystävät -hypoteesin, joka itse asiassa on niin hyvinkin lähellä tätä meidän ajatusta. Meillä on tieto ja oikeastaan niin semmoinen, sanon melkein jonkinlainen pieni paradigma siitä, että kaikkein terveellisin ympäristö pikkulapsille ja nuorille on kasvaa ja elää tämmöisellä perinteisellä karjatilalla, etenkin jos ne pääsee sinne navettaan sisälle ja etenkin jos siellä on paljon erilaisia eläimiä. Tästä on niin kuin oikeasti empiiristä evidenssiä. Ja toki tässä taustalla on nyt tämä nopeasti lisääntyvä tieto mikrobien vaikutuksesta meidän elintoimintoihin. No, oikeastaan se, mitä me ollaan tässä niin kuin nyt ajamassa takaa, ehkä on se, että ikään kuin tämä hygieniahypoteesi vedään kodin seinien ulkopuolella ja ajatellaan ja kysytään siitä, että mikä nyt on tämän meidän elinympäristön, asuinympäristön vaikutus siihen mikrobiotaan, mikä meidän kehossa elää. Me tässä tosiaan sitten näytän tuloksia yhdestä pilottitutkimuksesta, joka on tehty. Tätä tutkimusta on jatkettu tässä. Sitä diasta kiitän Lasse Ruokalaista, joka istuu yleisössä. Hän on tämän tehnyt ja on ollut mukana sitten näissä jatkotutkimuksissa, joista näitä jotain tuloksia. Eli me on siis niin kuin pyritty keräämään tietoa nyt tässä tapauksessa näistä asioista. Eli me on tutkittu niin kuin vastenmuuttajana nuorten, lasten ja nuorten
allergista herkistymistä, jota on mitattu veren immunoglobulini E-vasta-aineiden pitoisuutena. Me ei ole tutkittu niin kliinisiä allergioita tai astmaa ihan siitä syystä, että ne on kuitenkin vielä varsin vähälukuisia, ja koska nyt tutkimuskohdat on aika pieniä, niin silloin niitä olisi vaikea tutkia, mutta tämä herkistyminen on hyvin yleistä. Nyt teidänkin joukossa, etenkin nyt nuorimpien joukossa, niin voisi arvata, että semmoinen 25-30% teistä on allergisesti herkistyneitä. Eli teillä on kohonneet IG-vasta-aineet, hengitystien allergeeneja vastaan, mikä ennakoi sitä, että joku teistä saattaa sitä tulla vielä allergiseksi tai astmaatikoksi myöhemmällä iällä. Osa tietysti onkin jo kliinisesti, teistä kliinisesti allergisia tai on astma. No sitten me on kuvattu tätä asuinympäristöä satelliittikuvien tulkintojen avulla. Me on kuvattu tätä mikrobiotaa niin iholta otettujen bakteerinäytteiden avulla, jotka on sekvensoitu 16S ribosomaalisen RNA-geenin osalta, mikä on yleinen tämmöinen viivakoodausgeeni, mitä näissä tutkimuksissa käytetään. Ja sitten meillä on mukana tässä Työterveyslaitokselta Nanna Fyrkist ja jotain muita immunologia, jotka on sitten tutkineet tiettyjen immunologisesti tärkeiden geenien ekspressio näissä tutkituissa lapsissa ja nuorissa. No, ympäristön rakennetta on kuvattu kodin ympärille piirretyn ympyrän sisältämien maankäyttöluokkien avulla. Me on jaettu se maankäyttö muutamaan luokkaan, metsämaata, maatalousmaata, rakennettua ympäristöä, vesistöjä ja niin poispäin. Ja tässä on ensimmäinen tulos, joka on jo sinänsä musta niin kuin aika häkellyttävänkin selvä. Tässä on katsottu Pohjois-Karjalassa asuvien nuorten kohortissa tätä allergista herkistymistä, siis kohonneita IG-vasta-ainepitoisuuksia suhteessa kodin ympäristön maatalousmaan osuuteen. Kuinka paljon kodin ympäristössä on maatalousmaata pystyakselilla ja kuinka paljon kodin ympäristössä 3 kilometrin säteellä on metsämaata. Ja niin kuin nähdään, niin jos nuori on asunut semmoisessa kodissa, jossa on paljon 3 kilometrin säteellä on metsämaata ja maatalousmaata, niin tämä nuori on mitä todennäköisin terve, kun taas kun siirrytään sitten siihen NS-huonompaan ympäristöön, missä on vähän sitä metsämaata ja maatalousmaata, niin näiden atooppisten eli herkistyneiden nuorten osuus hyvin systemaattisesti kasvaa. On katsottu joitain sekoittavia tekijöitä, niin kuin sitä, että onko juotu pastoroimatonta maitoa, onko perheessä koira. On muita tutkimuksia, mitkä osoittavat, että näillä on vaikutusta, niin tässäkin tutkimuksessa näyttäisi olevan, mutta toisaalta nämä on taas sitten voimakkaasti korreloituneet tähän asuinympäristön koostumukseen siitä syystä, että koiria on enemmän siellä maaseudulla ja tätä pastoroimatonta maitoa, jolla on enemmän maaseudulla, kun kaupungissa on hyvin vaikea sitten, tai mahdollankin tämän aineiston perusteella erottaa näitä kahta toisistaan. No tässä on Lassen tekemä mielenkiintoinen analyysi siitä, toinen kohortti Kuopion ympäristössä, missä on ollut tilaisuus katsoa sellaisia tapauksia, missä lapsen vanhemmat ovat muuttaneet lapset tietysti mukanaan syntymän ja 6 vuoden synttäreiden välissä, jolloin on voitu katsoa sitä, että kumpi nyt lopulta on sitten tärkeämpi selittäjä tälle herkistymiselle, sekö mikä oli sen syntymäkodin maankäyttö, syntymäkodin ympäristön maankäyttö, vai se mikä on nyt sen kodin ympäristön maankäyttö, missä lapsi asui 6-vuotiaana. Ja tässä siis katsotaan nyt näitä IG-arvoja sen jälkeen, kun tämä muutto oli tapahtunut. Ja no, tässä on aika pieni kohortti, että sen tulokset eivät kovin vakuuttavia, mutta jos jotain, niin tämä osoittaisi sitä, että sen syntymäkodin ympäristön maankäyttö on se, mikä on tärkeää. No, tämä sopii yhteen muiden tutkimusten kanssa, jotka viittaa vahvasti siihen suuntaan, että nimenomaan ensimmäisen elinvuoden aikana saatu vaikutus bakteereista, muista mikrobeista, ehkä jostain allergeeneistäkin, niin sillä on vaikutus. Tässä on tutkimus, muistaakseni Chicagosta on katsottu kaupunkilasten, pikkulasten terveyttä suhteessa siihen, miten monimuotoisen bakteerilaiston ja allergiinien kanssa lapset oli tekemisissä ensimmäisen elinvuoden toisen ja kolmannen kanssa,
Ja niin kuin tuosta nyt näkyy, niin mitä monimuotoisempi se bakteerilaisto siinä kodissa ja mitä enemmän oli allergeeneja, mitä monimuotoisempia, niin sitä terveempi lapsi oli, jos tämä kontakti tapahtui ensimmäisen elinvuoden aikana, mutta myöhemmin tämmöistä vastaavaa ei ollut. No, tämä käy sillä tavalla järkeen, että meidän immuunijärjestelmä ei ole ollenkaan kehittynyt vielä syntymähetkellä, vaan se kehittyy ensimmäisten elinvuosien aikana, jolloin voidaan tuntua hyvin luontevalta, että nyt tämä vuoropuhelu tämän mikrobiomin kanssa, joka me tiedetään tärkeäksi tämän immuunijärjestelmän kehittymisessä, niin se on erityisen tärkeä ensimmäisen elinvuoden aikana. No, meidän tutkimuksessa, kun mennään sitten mikrobeihin ja tähän ympäristövaikutukseen, me on havaittu, että mitä enemmän kodin ympäristössä on metsämaata ja maatalousmaata, niin sitä enemmän lapsen ja nuoren iholla on proteobakteereita suhteessa muihin bakteereihin. No, tämä on tietysti vain tämmöinen yksi tapa kuvata sitä bakteerilaista koostumusta, mutta osoittaa kuitenkin sen, että siellä ympäristöllä on tällainen vaikutus. Vielä ehkä jännempi tulos on sitten tässä, jossa on katsottu tiettyä proteobakteerien ryhmää, gamma-proteobakteereita taas iholla. Tässä on runsas 100 nuorta. Pystyakselilla on näiden gamma-proteobakteerisukujen lukumäärä, monimuotoisuus, joka on nyt suhteutettu sitten näytteessä olleiden kaikkien bakteerisukujen lukumäärä. Tietysti tämmöinen näytteen kokoon tehtävä suhteutus pitää tehdä. Valkoiset ympyrät on terveitä nuoria, mustat ympyrät on allergisesti herkistyneitä nuoria. No, siellä on paljon vaihtelua, niin kuin sopii odottaa, mutta eikö näytä aika selvältä, että kuitenkin näitä valkoisia pallukoita on enemmän tuolla kuvan yläosassa ja mustia enemmän alaosassa. Toisin sanoen, mitä monimuotoisempi on näiden gamma-proteobakteerien porukka nuoren tai lapsen iholla, niin sitä todennäköisemmin tämä lapsi on terve. No, me on tosiaan niin tässä tutkittu myöskin monien immuunijärjestelmän geenien ekspressiota, ja taas Lasse ja kumppanit on tehneet tämmöisiä analyysiä siitä, miten nyt näiden geenien ekspressio suhtautuu toinen toisiinsa, miten ne suhtautuu sitten tämän ihon bakteerilaiston koostumukseen. Mielenkiintoinen tulos sinänsä on jo se, että terveillä ja atooppisilla yksilöillä niin nämä suhteet, korrelaatiot on merkittävästi erilaisia. Yksi erityisen kiinnostava yhteys terveillä liittyy yhteen gamma-proteobakteerien sukuun, asinetobakteeriin, sen runsauteen iholla ja sitten tämmöisen interleukin 10, IL-10 signaalimolekyylin ekspressioon. Ja yhteys on tämän näköinen terveillä, mutta ei atooppisilla, niin meillä on tilastollisesti hyvin merkitsevä yhteys siten, että mitä enemmän iholla on näitä asinetobakteereita, niin sitä suurempi on sitten IL-10 ekspressio. Tämä IL-10 on tämmöinen, niin kuin mulle on kerrottu ja mitä olen lukenut, on tämmöinen tulehduksia ehkäisevä molekyyli, ja se ikään kuin lisää yksilön immunologista toleranssia. Se on niin kuin hyvä, että tietyissä tilanteissa sitä ilmennetään paljon. Ja nyt semmoinen hypoteesi, mikä tästä nousee, on se, että nämä asinetobakteerit jollain tavalla stimuloi joitain meidän immuunijärjestelmän tai jotain muita soluja ilmentämään tätä interleukin 10 molekyyliä. No, me ei lopetettu työtä vielä tähänkään, vaan Nanna Fyrkistin johdolla on tehty hiirikoe, käytetty tämmöistä astmahiirimallia, jossa on stimuloitu ihon soluja tällä asinetobakteerilla, ja on todettu, että se on indusoinut tämmöisen voimakkaan tulehduksia estävän vasteen sekä immuuni- että ihosoluissa, mutta mikä oli vielä ehkä vähän yllättävämpää, niin myöskin keuhkoissa, vaikka tämä indusointi tapahtui niin kuin ihon solujen kautta. Eli nämä asinetobakteerilla indusoidut hiiret, niin niillä oli pienempi todennäköisyys kehittää keuhkotulehdus, siis keuhkokuume kokeissa, kuin niillä, jotka eivät saaneet tätä asinetobakteerin käsittelyä. No, itselle tämä tutkimus ja ylipäätään niin kuin tämä ihmisen kommensaalimikrobiotan rooli meidän elämässä, jos näin halutaan sanoa, niin se on nyt tässä perspektiivissä erityisen mielenkiintoista siitä syystä, että siinä niin kuin integroidaan
tietoa ja ymmärrystä siitä ympäristöstä, missä me eletään. Tietoon tämmöistä epidemiologisista asioista, miten näiden mikrobien transmissio meidän ja ympäristön välillä tapahtuu. Tietoon siitä, mitä tapahtuu sitten ihan solutasolla meidän immuunijärjestelmässä. Tässä mielessä niin kuin todella mielenkiintoinen, ollut mielenkiintoista tämmöistä tutkimusta olla mukana tekemässä. Ja kuten sanoin, niin voisin kuvitella, että jatkossa niin tämä on yhä suurempi osa meidän käsitystä siitä, mitä me ihmiset biologisena olentona oikeastaan ollaan. Me palaan vielä tähän hypoteesiin, mistä tämä meidän tapaustutkimus ja nyt menossa oleva tutkimushanke sai alkunsa, niin ei nyt ehkä ole sitten kaukaa haettu ajatus, että näillä kahdella megatrendillä, eli luonnon nopeasti vähenevällä monimuotoisuudella, joka sitten heijastuu myöskin ympäristön mikrobien vähenevään monimuotoisuuteen, niin siellä on jotain tekemistä tämän toisen megatrendin kanssa, joka on näiden tulehdusperäisten sairauksien yleistyminen kehittyneissä maissa. Toki ei olla väittämässä, että tämä nyt on ainut selitys, on ilman muuta selvää, että tässä on muitakin tekijöitä tässä mukana, mutta ehkä tämä vaikutus myöskin näkyy. No, tämmöinen tutkimus nostaa sitten monenlaisia uusia tutkimustarpeita, joista osa on hyvin ilmeisiä. Esimerkiksi tämmöisen esityksen jälkeen, mutta usein kysytään, että riittääkö se, että nyt sitten ollaan lasten kanssa mökillä 3 viikkoa kesässä, antaako se niin lapsille niin tätä tämmöistä hyödyllistä bakteerilaista. Hyvä kysymys, mutta mulla ei ole siihen vastausta. Voidaan kysyä, että onko se parempi asua sitten keskustassa tai jossain lähiössä, missä on sitä luontoa ehkä vähän enemmän. Taas hyvä kysymys, en osaa antaa siihen vastausta. Me ollaan tutkimassa erilaisia päiväkoteja, mukaan lukien tämmöisiä luontopäiväkoteja, missä lapset viettää pääosan aikaa ulkona luonnossa, versus sitten tämmöisiä perusankeita, keskikaupungin päiväkoteja, niistä toivottavasti saadaan kohta jotain lisätietoa. No, tämä tutkimus on ollut tosiaan niin kuin yhteistyötä monien tahojen kanssa ja ollut tosi niin kuin mielenkiintoista tehdä tätä tutkimusta siinä mielessä, niin kuin tuossa vähän sanoinkin, että tässä on niin, niin monta näkökulmaa meihin ihmisiin mukana, lähtien ekologiasta, mutta sitten menen allergiatutkimuksiin, immunologiaan, mikrobien metagenomiikkaan ja bioinformatiikkaan. Haluan erityisesti kiittää Jana ja Aatos Erkon säätiötä meille myönnetystä rahoituksesta. Kiitos teille kuulemisesta.